Oppitunti 1. Venetsian löytäminen. Oletko koskaan ajatellut vierailua maagisessa Venetsian kaupungissa? Kyllä, se on yksi unelmakohtaistani. Kanavat ovat niin kiehtovia. Kuvittele liukumista vesiväylien läpi gondolilla, jota ympäröivät upeat rakennukset. Kuulostaa uskomattomalta. Voin melkein kuulla gondolierien laulavan nyt. Ja ruoka. Tuore pasta ja äyriäiset aivan kanavien vieressä olisivat uskomattomia. Voin kuvitella nauttivani ihanasta ateriasta katsellen auringonlaskua veden yli. Meidän pitäisi ehdottomasti käydä Pyhän Markuksen aukiolla. Ilmapiiri on sähköinen. Voi, basilika näyttää kauniilta. Haluaisin nähdä monimutkaiset mosaiikit. Sen jälkeen voimme tutkia kapeita katuja ja piilotettuja kauppoja. Oppitunti 2. Köyhyyden ymmärtäminen. Emme ehkä täysin ymmärrä köyhyyden syvyyttä, mutta voimme kuunnella niitä, jotka ymmärtävät. Kyllä, se on ratkaisevan tärkeää. Kuunteleminen auttaa meitä tuntemaan empatiaa ja oppimaan heidän kokemuksistaan. Ehdottomasti. On tärkeää kohottaa heidän ääntään ja ymmärtää heidän kamppailunsa. Ja voin luvata kansakuntamme tavoitteeksi käsitellä näitä kysymyksiä koulutuksen ja mahdollisuuksien avulla. Se on voimakas sitoutuminen. Koulutus on avain köyhyyden kierteen murtamiseen. Kyllä, se antaa yksilöille ja yhteisöille mahdollisuuden luoda muutoksia. Varmasti. Kuunteleminen ja oppiminen kärsiviltä voi ohjata ponnistelujamme tehokkaasti. Ehdottomasti. Yhdessä voimme työskennellä oikeudenmukaisemman yhteiskunnan puolesta. Kyllä. Jokainen toiminta on tärkeää ja voimme vaikuttaa merkittävästi ajan myötä. Oppitunti 3. Matkailukokemus. Tuloksena oli, että ei ollut harvinaista, että putousten lähellä tungostuvat turistit lumoutuivat joen virtauksesta. Kyllä, vesiputousten pelkkä voima ja kauneus voivat jättää kävijät kunnioitukseen ja luoda unohtumattomia muistoja. Ehdottomasti. On kiehtovaa nähdä, kuinka luonto voi kiehtoa niin monia ihmisiä kerralla. Kyllä, ja kiireisen veden äänet yhdistettynä henkeä salpaaviin näkymiin luovat maagisen ilmapiirin. Nimenomaan. Monet turistit eivät tule vain katsomaan putouksia, vaan myös tuntemaan ihmetyksen ja yhteyden luontoon. Ja on mielenkiintoista, kuinka nuo kokemukset usein rohkaisevat ihmisiä pohtimaan omaa elämäänsä. Kyllä, tällaiset hetket voivat herättää suurempaa arvostusta ympäristöä ja paikkamme siinä. Lopulta luonnon ihmeiden, kuten vesiputousten, kauneus muistuttaa suojelun tärkeydestä. Ehdottomasti. Näiden aarteiden suojeleminen varmistaa, että tulevat sukupolvet voivat nauttia samoista kunnioitusta herättävistä kokemuksista. Oppitunti 4. Näytön koon asetukset. Se riippuu tarpeistasi, kun valitset näytön kokoa. Minusta 15 tuumaa on hyvä koko siirrettävyyden ja käytettävyyden kannalta. Se on vankka valinta. Se on riittävän suuri useimpiin tehtäviin, mutta pysyy kannettavana. Nimenomaan. Arvostan, että näyttötilaa riittää monitehtäviin. Kyllä. On tärkeää löytää tasapaino koon ja mukavuuden välillä. Varmasti. Keskustellaan mieltymyksistämme edelleen auttaaksemme muita. Loistava idea. Oivallusten jakaminen voi auttaa ihmisiä tekemään tietoon perustuvia päätöksiä. Kyllä.
Autamme muita löytämään oikea tekniikka heidän tarpeisiinsa. Ehdottomasti. Yhdessä voimme tehdä teknologiavalinnoista helpompaa. Oppitunti 5. Ruokaostokset. Hei, miten päiväsi sujuu tähän mennessä? Se on ollut melko kiireistä, mutta hallittavissa. Entä sinä? Sama täällä. Muuten, älä unohda napata myös maitoa ja leipää. Ehdottomasti. Voimme myös tarkistaa, onko välipaloista hyviä tarjouksia. Kuulostaa suunnitelmalta. Rakastan alennusten löytämistä. Kyllä. On aina mukavaa säästää vähän rahaa ostoksilla. Nimenomaan. Lisäksi nautin tutkia eri käytäviä löytääkseni uusia esineitä. Minäkin. Se on kuin pieni seikkailu joka kerta, kun käymme ruokaostoksilla. Pidämme kiinni listastamme tällä kertaa. Oppitunti 6. Kuljetusvinkkejä. Jos aiot päästä lentokentälle, miten ajattelet matkustamista? Otan todennäköisesti taksin tai kenties Rideshare-sovelluksen. Hyvä idea! Taksit voivat olla käteviä, mutta joskus kalliita. Ehdottomasti. Olen huomannut, että ridesharing voi olla edullisempaa. Kyllä, ja auton saaminen näiden sovellusten kautta on yleensä nopeaa. Nimenomaan. Lisäksi voit seurata kuljettajaasi reaaliajassa. Se on mukava ominaisuus. Se antaa sinulle mielenrauhan odottaessasi. Ehdottomasti. Tarkistetaan arvioidut hinnat ennen päätöstä. Hieno suunnitelma. Haluan varmistaa, että teemme parhaan valinnan. Oppitunti 7. Maksutiedustelu. Jos tarvitset lisää kuvia, kysy vain. Annan heille mielelläni. Se on hyvä neuvo. Haluaisin nähdä lisätietoja ennen päätöksen tekemistä. Ehdottomasti. Kuinka maksuprosessi toimii tässä? Se on melko suoraviivaista. Voit maksaa verkossa tai henkilökohtaisesti, riippuen siitä, mitä haluat. Kuulostaa helpolta. Pidän vaihtoehdoista maksamisen suhteen. Kyllä, se tekee kaikesta helpompaa, varsinkin jos olet kiireinen. Varmasti. Kerron, jos tarvitsen lisää kuvia tai yksityiskohtia. Hienoa. Olen täällä auttamassa kaikessa, mitä tarvitset. Kiitos. Arvostan tukeasi tässä prosessissa. Oppitunti 8. Tiimin vuoropuhelu. Vuoropuhelu tiimin sisällä on välttämätöntä menestyksemme kannalta. Ehdottomasti. Jokaisen pitäisi tuntea rohkaisua ilmaisemaan ajatuksiaan ja huolenaiheitaan. Kyllä, avoin viestintä edistää yhteistyötä ja innovaatioita. Olen samaa mieltä. On tärkeää luoda ympäristö, jossa kaikki äänet kuullaan. Nimenomaan. Kun tiimin jäsenet tuntevat olevansa arvostettuja, se lisää moraalia ja tuottavuutta. Ehdottomasti. Se johtaa tehokkaampaan ongelmanratkaisuun ja luovuuteen. Varmasti. Tehdään etusijalle näiden keskustelujen helpottaminen säännöllisesti. Hieno idea. Olen innoissani nähdessäni, kuinka tiimityömme paranee. Minäkin. Yhdessä voimme saavuttaa uskomattomia tuloksia yhteistyöllä. Oppitunti 9.
Urheilusopimukset. Televisioverkkojen kanssa tehtiin viime aikoina merkittäviä sopimuksia. Mielenkiintoista. Mikä verkosto osallistui kilpailevan amerikkalaisen jalkapallon liigan sponsorointiin? A, B, C. Televisioverkko oli merkittävä toimija tässä aloitteessa. Se on kiehtovaa. Sen on täytynyt olla aikamoinen kilpailumaisema tuolloin. Kyllä. Kilpailu lisäsi jännitystä faneille ja lisäsi katsojamäärää. Ehdottomasti. On mielenkiintoista nähdä, miten tällaiset liikkeet vaikuttavat urheiluteollisuuteen. Nimenomaan. Sponsorointi voi muuttaa urheiluliigojen dynamiikkaa kokonaan. Olen samaa mieltä. Kyse on yleisön sitoutumisesta ja jännittävien kokemusten luomisesta. Ehdottomasti. Pidetään silmällä, miten tämä kehitys kehittyy tulevaisuudessa. Oppitunti 10. Tutkimuksen evoluutio. Tässä vallankumouksessa tutkimuksesta on tullut keskeinen edistymisemme kannalta. Olen myös huomannut sen, se näyttää nyt virallisemmalta. Kyllä, ja se on myös tullut monimutkaisemmaksi ja kalliimmaksi ajan myötä. Totta. Tutkimuksen rahoitus on kasvanut merkittävästi. Se on, mutta se tuo myös haasteita näiden resurssien hallinnassa. Voin kuvitella. Innovaatioiden ja budjettirajoitteiden tasapainottamisen on oltava vaikeaa. Ehdottomasti. Panokset ovat nykyään korkeammat kuin koskaan tutkimuksessa. On kuitenkin kiehtovaa, kuinka paljon voimme saavuttaa oikealla painopisteellä. Ehdottomasti. Tutkimuksen tulevaisuus näyttää lupaavalta. Oppitunti 11. Alppien ihmeet. Katso noita lumipeitteisiä huipuja, ne ovat henkeä salpaavia. Ne todella ovat. Kimaltelevat jäätiköt ovat upeita. Ja nuo jääkentät näyttävät venyvän loputtomasti. Rakastan, kuinka alppiniityt ovat ristiriidassa jäätiköiden sinisen kylmän kanssa. Luonto todella osaa luoda kauniita maisemia. On hämmästyttävää, kuinka koskemattomia osa näistä alueista on edelleen. Haluaisin vaeltaa sinne ylös ja tutkia. Kuulostaa seikkailulta, joka odottaa tapahtumaa. Ehdottomasti. Suunnitellaan matka pian. Oppitunti 12. Työhaastattelut. Oletko koskaan käynyt läpi työhaastattelua? Kyllä, minulla on ollut muutama, ja ne voivat olla melko hermostuttavia. Olen samaa mieltä. Paine tehdä hyvä vaikutelma on voimakas. Nimenomaan. Kysymyksiin valmistautuminen voi olla toisinaan ylivoimaista. Mitä strategioita käytät hermojesi rauhoittamiseen? Harjoittelen yleisiä kysymyksiä ja keskityn vahvuuksiini. Se on fiksua. Luottamuksella on todella merkitystä haastatteluissa. Se tekee. Hyvin valmistautuminen auttaa myös paljon. Jaamme vinkkejä auttaaksemme toisiamme valmistautumaan paremmin. Oppitunti 13. Geometria käytännössä. Jos toinen puoli on 20 millimetriä, se on puolet pohjan korkeudesta. Mielenkiintoinen havainto. Miten se liittyy projektiimme? Voisimme harkita mittasuhteita varmistaaksemme suunnittelumme tarkkuuden. Siinä on järkeä. Ulottuvuuksien ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Nimenomaan. Se voi vaikuttaa rakenteemme yleiseen vakauteen. Teen muistiinpanoja siitä.
On hienoa, että on selkeät mittaukset. Työskentelemme kaavion parissa visualisoidaksemme ideoitamme paremmin. Hyvä idea. Visuaaliset apuvälineet voivat todella auttaa selventämään käsitteitä. Hienoa, että olemme samalla sivulla. Oppitunti 14. Maorien oikeudet. Nykyään maorit ovat saavuttaneet yhtäläiset oikeudet, mikä on merkittävää edistystä. Se todella on, mutta yhteisössä on edelleen joitain erimielisyyksiä. Joo, näissä keskusteluissa navigointi voi olla haastavaa. Ihailen heidän sietokykyään puolustaessaan oikeuksiaan. Ehdottomasti. On tärkeää vastata edelleen heidän tarpeisiinsa. Olen samaa mieltä. Koulutuksella on keskeinen rooli ymmärryksen edistämisessä. Ehdottomasti. Avoin vuoropuhelu voi auttaa kuromaan käsityksen aukkoja. Varmistetaan, että pysymme ajan tasalla heidän ongelmistaan. Loistava idea. Tietoisuus on ensimmäinen askel kohti muutosta. Oppitunti 15. Aamiaisasetukset. Ymmärrän, että jokaisella on omat mieltymyksensä. Entä aamiainen? Totta. Jotkut ihmiset rakastavat runsasta ateriaa, kun taas toiset haluavat jotain kevyttä. Nimenomaan. Nautin yleensä munista ja paltoleipää, mutta tunnen monia, jotka pitävät kaurahuutaleista. Kaurapuuro on loistava valinta. Se on terveellistä ja pitää sinut kylläisenä pidempään. Oikein, ja jotkut ihmiset lisäävät jopa hedelmiä tai pähkinöitä tehdäkseen siitä mielenkiintoisemman. Pidän tuosta ideasta. Entä pannukakut? He ovat aina yleisön miellyttäjiä. Pannukakut ovat herkullisia. Pidän niistä tuoreilla marjoilla ja vaahterasiirapilla. Kuulostaa täydelliseltä. On mukavaa, että aamulla on vaihtelua. Ehdottomasti. Hyvä aamiainen asettaa sävyn loppupäivälle. Oppitunti 16. Ylpeys jakamisesta. Kuulen sinulta, että he ovat ylpeitä siitä, mitä he ovat jakaneet kanssasi. Kyllä, on uskomatonta, kuinka paljon he panostavat perinteisiinsä. Tuo on kaunista. Kulttuurikokemusten jakaminen rikastuttaa kaikkia mukana olevia. Ehdottomasti. Se luo syvempää ymmärrystä ja arvostusta. Rakastan oppia erilaisista tavoista. Se tekee matkustamisesta niin paljon mielekkäämpää. Olen samaa mieltä. Jokainen jaettu tarina on vilkaisu heidän elämäänsä ja arvoihinsa. On hämmästyttävää, kuinka nämä yhteydet voivat kuroa ihmisten välillä. Kyllä, ja se edistää yhteisöllisyyden ja kuulumisen tunnetta. Jatketaan uusien kulttuurien tutkimista yhdessä. Se on niin palkitseva kokemus. Oppitunti 17. Bakteerien välttäminen. En ole varma, toimiiko tämä vai ei, mutta en halua hengittää kenenkään kylmäbakteereita. Se on pätevä huolenaihe. Terveenä pysyminen on todella tärkeää, etenkin influenssakauden aikana. Nimenomaan. Olen alkanut käyttää käsidesiä useammin. Hyvä idea. Käsien pitäminen puhtaina voi todella auttaa ehkäisemään sairauksia. Yritän myös välttää tungosta, jos voin auttaa. Fiksu liike. Raikas ilma on aina parempi, kun olet varovainen. Onko sinulla muita vinkkejä pysyäksesi terveenä? Hyvin syöminen ja riittävä uni ovat myös ratkaisevan tärkeitä. Pidän sen mielessä. Pieni ennaltaehkäisy menee pitkälle.
Oppitunti 18. Yksinkertaiset ohjeet. Mutta kummalla puolella minun pitäisi ottaa, vasemmalle vai oikealle? Se kuulostaa hyvin monimutkaiselta, mutta se ei todellakaan ole. Arvostan luottamustasi. Olen usein hämmentynyt reittiohjeista. Ei hätää. Muista vain etsiä maamerkkejä opastamaan sinua. Se on hieno vinkki. Merkit helpottavat muistamista. Nimenomaan. Ja jos unohdat käännöksen, seuraa vain askeleita rauhallisesti. Yritän pitää sen mielessä ensi kerralla. Saat käsityksen siitä. Harjoittelu tekee täydelliseksi navigoinnissa. Tunnen oloni jo varmemmaksi. Kiitos avusta. Oppitunti 19. Perhekävelyt. Haluan viedä isovanhempani kävelylle, jotta he näkevät kouluni. Kuulostaa ihanalta. On hienoa, että he ovat osa jokapäiväistä elämääsi. Joo, ja he rakastavat tavata ystäviäni matkan varrella. Voin kuvitella. Heille on varmasti hauskaa kuulla tarinoita päivästäsi. Nimenomaan. He nauttivat oppimisesta siitä, mitä teen ja kenen kanssa olen. On kiva luoda niitä muistoja yhdessä. Ehdottomasti. Se tuo meidät kaikki lähemmäksi perheenä. Minusta se on todella erikoista. Kuinka usein käyt kävelyllä? Pyrimme käymään vähintään kerran viikossa sään salliessa. Oppitunti 20. Aktiivinen osallistuminen. Kyllä, varmista, että käytät asianmukaisia uimapukuja ja suihkua ennen sisäänpääsyä. Se on fantastista. Se on tärkeää terveydelle, etenkin nykymaailmassa. Ehdottomasti. Lisäksi se auttaa vähentämään terveydenhuollon kustannuksia merkittävästi. Se on win-win tilanne. Terveemmät ihmiset tarkoittavat pienempiä kuluja. Nimenomaan. Se kannustaa aktiivisempaan elämäntapaan kaikille mukana oleville. Rakastan tuota ideaa. Se edistää myös yhteisöllisyyden tunnetta. Joo, Ja se innostaa muita liittymään ja tekemään muutoksen. On hienoa nähdä, että tällaisilla aloitteilla on vaikutusta. ehdottomasti. Mitä enemmän ihmisiä osallistuu, sitä parempi kaikille. Oppitunti 20. Rannikkokaupungit. Kuulostaa täydelliseltä. Tiedätkö lähellä olevia rannikkokaupunkeja? Joo, vain lyhyen ajomatkan päässä on muutama viehättävä. Haluaisin vierailla. Mitkä ovat heidän nimensä? Siellä on ihana kaupunki nimeltä Siiside, kuuluisa kauniista rannoistaan. Kuulostaa hämmästyttävältä. Voin jo kuvitella rentoutuvani meren äärellä. Se on todella viehättävä, söpöillä kauppoilla ja upeilla merenelävillä. Olen ehdottomasti kiinnostunut. Entä muut kaupungit? Toinen on Harborview, joka tunnetaan upeista auringonlaskuistaan. Vau, haluaisin nähdä sen. Suunnitellaan matka pian. Oppitunti 22. Kilpailijoiden suorituskyky. Miten kilpailijamme pärjäävät markkinoilla? He kamppailevat pysyäkseen innovaatioidemme mukana, itse asiassa. Hyvä kuulla. Se osoittaa, että olemme oikealla tiellä. Ehdottomasti. Strategiamme näyttävät tuottavan tulosta.
Mietin, mitä haasteita he kohtaavat. Heillä voi olla ongelmia sopeutumisessa uuteen tekniikkaan. Se voisi selittää, miksi he jäävät jälkeen. Kyllä, edellä pysyminen vaatii jatkuvaa kehitystä. Jatketaan rajojemme ylittämistä ja pysytään kilpailukykyisinä. Oppitunti 23. Suositukset. Onko sinulla suosituksia siitä, mitä nähdä ja tehdä, kun olemme siellä? Muista käydä Central Parkissa. Se on pakko nähdä. Olen kuullut siitä niin paljon, mitä meidän pitäisi tehdä siellä. Voit tehdä ihanan kävelyn, pitää piknik tai jopa vuokrata polkupyörän. Kuulostaa täydelliseltä. Rakastan olla ulkona. Siellä on myös kauniita veistoksia ja puutarhoja tutkittavaksi. En malta odottaa, että pääsen kokemaan kaiken tuon luonnon kaupungissa. Tulet rakastamaan sitä. Se on hieno pakopaikka kaupunkien hälinästä. Tehdään luettelo kaikesta, mitä haluamme tehdä. Oppitunti 24. Aavemaiset kohtaamiset. Sen täytyy olla aave. Katsoin peitteni alta. Todella. Näitkö mitään epätavallista? Odotin haamun ilmestymistä, sydämeni jyräsi. Kuulostaa niin pelottavalta. Mitä seuraavaksi tapahtui? Kuulin outoja ääniä, mutta en saanut itseäni katsomaan. Olisin ollut kauhuissani. Miten sinä pärjäsit? Suljin silmäni ja yritin rauhoittua. Rohkeaa. Olisin luultavasti juossut ulos huoneesta. Se oli ehdottomasti muistettava ilta. Oppitunti 25. Sosiaalisen median taktiikat. Hienoa. Mikä on suosikkitaktiikkasi ihmisten tavoittamiseksi? Tykkään käyttää sosiaalista mediaa. Se on niin tehokas työkalu. Ehdottomasti. Sen avulla voit muodostaa yhteyden laajaan yleisöön nopeasti. Nimenomaan. Minusta se on hyödyllistä päivitysten jakamisessa ja vuorovaikutuksessa seuraajien kanssa. Keskitytkö joihinkin tiettyihin alustoihin? Käytän pääasiassa Instagramia ja Twitteriä. Ne toimivat hyvin tavoitteideni saavuttamiseksi. Ne ovat hienoja valintoja. Visuaalinen sisältö todella kiinnittää huomion. Kyllä, ja on helppo jakaa tarinoita, jotka resonoivat ihmisten kanssa. Ajatellaan uusia ideoita sosiaalisen median strategiaamme varten. Oppitunti 26. Hermostuneet hetket. Olen aina niin hermostunut ennen suurta esitystä. Minäkin. Ihan kuin mieleni olisi tyhjä pahimpina aikoina. Nimenomaan. Alan olla huolissani siitä, että kaikki menee pieleen. On rankkaa, kun ei muista mitä halusi sanoa. Yritän harjoitella, mutta paine pahentaa tilannetta. Mielestäni meidän pitäisi jakaa vinkkejä siitä, miten käsitellä tätä ahdistusta. Kuulostaa hyvältä idealta. Mitä sinä yleensä teet? Hengitän syvään ja muistutan itseäni pysymään rauhallisena. Se auttaa paljon. Yritän ehdottomasti sitä seuraavalla kerralla. Oppitunti 27. Rannan hauskanpitoa. Voi katso, rannalla on niin paljon simpukankuoria. Rakastan kerätä simpukankuoria. Ne muistuttavat minua kesäpäivistä. Ja meidän pitäisi ehdottomasti hankkia rantapallo, jolla leikkiä myös. Se on fantastinen idea.
Se tekee päivästämme vieläkin hauskemman. Lisäksi meillä voi olla vähän kilpailua pelatessamme. Olen valmis haasteeseen. Katsotaan, kuka pystyy tekemään eniten maaleja. Lyön vetoa, että voin ylittää sinut. Katsotaan siitä. Etsitään se rantapallo ensin. Voin jo kuvitella, että meillä on niin hauskaa yhdessä. Oppitunti 28. Ura ja kiinnostuksen kohteet. On mielenkiintoista miettiä erilaisia työpaikkoja, kuten lääkäreitä ja poliiseja. Kyllä, heillä on niin tärkeä rooli yhteiskunnassamme. Isäni kertoi minulle aina, kuinka kovasti he tekevät töitä. Minun ei edes katso televisiota. Hän uskoo tuottavuuteen. Se on vahva ajattelutapa, mitä hän sen sijaan tekee. Hän viettää aikaa vapaaehtoistyössä ja auttaa muita yhteisössä. Se on ihailtavaa. On hienoa nähdä ihmisten tekevän muutoksen. Ehdottomasti. Ehkä meidän pitäisi miettiä, miten mekin voimme osallistua. Pidän tuosta ideasta. Ajatellaan joitain tapoja, joilla voimme auttaa. Oppitunti 29. Ostokset yhdessä. Haluatko lähteä kanssani ostoksille? Toki. Tarvitsisin myös uusia vaatteita. Se on mahtavaa. On hauska selata yhdessä. Ehdottomasti. Rakastan tarkistaa erilaisia tyylejä ja trendejä. Kyllä. Lisäksi voimme auttaa toisiamme tekemään oikeita valintoja. Nimenomaan. Toisen mielipiteen saaminen voi olla todella hyödyllistä. Varmasti. Tehdään luettelo siitä, mitä etsimme. Loistava idea. Se pitää meidät keskittyneinä ostoksilla. Kyllä. En malta odottaa ostoseikkailuamme. Oppitunti 30. Ruokaostokset. Hei, miten päiväsi sujuu tähän mennessä? Se on ollut melko kiireistä, mutta hallittavissa. Entä sinä? Sama täällä. Muuten älä unohda napata myös maitoa ja leipää. Ehdottomasti. Voimme myös tarkistaa, onko välipaloista hyviä tarjouksia. Kuulostaa suunnitelmalta. Rakastan alennusten löytämistä. Kyllä. On aina mukavaa säästää vähän rahaa ostoksilla. Nimenomaan. Lisäksi nautin tutkia eri käytäviä löytääkseni uusia esineitä. Minäkin. Se on kuin pieni seikkailu joka kerta, kun käymme ruokaostoksilla. Pidämme kiinni listastamme tällä kertaa. Oppitunti 31. Kuljetusvinkkejä. Jos aiot päästä lentokentälle, miten ajattelet matkustamista? Otan todennäköisesti taksin tai kenties Rideshare-sovelluksen. Hyvä idea. Taksit voivat olla käteviä, mutta joskus kalliita. Ehdottomasti. Olen huomannut, että ridesharing voi olla edullisempaa. Kyllä, ja auton saaminen näiden sovellusten kautta on yleensä nopeaa. Nimenomaan. Lisäksi voit seurata kuljettajaasi reaaliajassa. Se on mukava ominaisuus. Se antaa sinulle mielenrauhan odottaessasi. Ehdottomasti. Tarkistetaan arvioidut hinnat ennen päätöstä. Hieno suunnitelma. Haluan varmistaa, että teemme parhaan valinnan. Oppitunti 32. Huoneen asetukset.
Se olen vain minä, joten vain yksi vieras tarvitaan. Ymmärrän. Minkä tyyppisen huoneen haluaisit? Haluaisin viihtyisän yhden hengen huoneen, josta on mukava näkymä, jos mahdollista. Kuulostaa ihanalta. Näkymä voi todella parantaa vierailuasi. Kyllä, se saa kokemuksen tuntumaan erityisemmältä. Ehdottomasti. Varmasti pyydän sitä puolestasi. Kiitos. Arvostan apuasi järjestelyissä. Ei hätää. Haluan varmistaa, että sinulla on hauskaa. Olen varma, että teen, varsinkin avustuksellasi. Oppitunti 33. Aamukokous. Hyvää huomenta. Olen iloinen, että otit asian esille. Kyllä, olen tarkistanut ne perusteellisesti ja olen valmis keskustelemaan havainnoistamme. Hienoa kuulla. Mikä erottui sinusta eniten arvostelussasi? Huomasin joitakin keskeisiä parannuskohteita, joihin meidän pitäisi puuttua. Erinomainen. Näiden alueiden tunnistaminen auttaa meitä parantamaan suorituskykyämme. Nimenomaan. Uskon, että keskittyminen näihin kohtiin johtaa parempiin tuloksiin. Olen samaa mieltä. Esitetään suunnitelma näiden ongelmien ratkaisemiseksi yhdessä. Kuulostaa hyvältä. Odotan innolla yhteistyötä ratkaisujen parissa. Minäkin. Yhdessä voimme tehdä merkityksellisiä muutoksia. Oppitunti 34. Arvostus. Arvostan apuasi tässä projektissa. Ilo. Olen aina täällä tukemassa joukkuetta. Se merkitsee paljon. Jos sinulla on kysyttävää tai tarvitset lisäapua, kerro vain minulle. Kiitos. Otan ehdottomasti yhteyttä, jos jotain tulee esiin. Hienoa. Meille on tärkeää pysyä yhteydessä koko prosessin ajan. Olen samaa mieltä. Viestinnän pitäminen avoimena auttaa meitä menestymään. Nimenomaan. Olen iloinen, että työskentelemme yhdessä tämän asian parissa. Minäkin. Odotan innolla kovan työmme kannattavan. Kyllä. Yhdessä saavutamme tavoitteemme. Oppitunti 35. Henkilökohtainen kosketus. Ihana idea. Henkilökohtaisten elementtien lisääminen parantaa olohuoneesi todella. Ehdottomasti. Se tuo lämpöä ja luonnetta tilaan. Mielestäni se auttaa luomaan vieraanvaraisen ilmapiirin myös vieraille. Kyllä, ja se heijastaa persoonallisuuttasi, jolloin se tuntuu kodilta. Millaisia henkilökohtaisia kosketuksia harkitset? Ajattelen lisätä perhekuvia ja käsin tehtyjä koristeita. Ne ovat hienoja valintoja. Ne voivat herättää upeita keskusteluja. Nimenomaan. Haluan olohuoneeni olevan paikka, jossa muistoja juhlitaan. En malta odottaa, miten kaikki yhdistyy. Oppitunti 36. Tilan ylläpitäminen. Huonekalut on kiillotettava säännöllisesti, jotta ne näyttävät uusilta. Olen samaa mieltä. Pieni huolto vie pitkälle sen kauneuden säilyttämisessä. Ja kylpyhuone on pidettävä puhtaana, sillä on todella merkitystä. Ehdottomasti. Puhdas kylpyhuone on välttämätön miellyttävän kokemuksen saamiseksi. Mielestäni siivousaikataulu voi auttaa pitämään kaiken kunnossa.
Se on fiksu idea. Se varmistaa, että mitään aluetta ei laiminlyödä. Lisäksi se luo kutsuvamman ympäristön kaikille. Nimenomaan. Siisti tila voi kohottaa kodin tunnelmaa ja energiaa. Jaamme vinkkejä puhdistuksen helpottamiseen.